Huomenta Skuasliiton toimistolta. Elokuun ensimmäinen päivä. Ja kauden ensimmäinen V-log, jos nyt ajatellaan, että kausi alkaa ensimmäinen päivä elokuuta, niin tästä se taas lähtee kesä ohi. No ei ihan täysi vielä, mutta joka tapauksessa skuoskausi on alkanut. Se polkastiin käyntiin viime viikonloppuna. Ja meillä on tärkeä kausi edessä. Ja tämä kausi tulee sitten tietysti huipentumaan sinne vapun tienoilla pelattaviin joukkueiden EM-kisoihin. Ja Helsingissä pelataan, kuten varmaan kaikki on tietoisia siitä toivottavasti. Tosiaan viime viikonloppuna polkastiin kausi käyntiin Finnish Masters Grand Prix-turnauksella. Reilu 50 pelaajaa, reilu parikymmentä pelaajaa ulkomailta. Ihan ok, vaikka nyt muutama pelaaja tai muutama kymmenen pelaaja oltaisikin haluttu enemmän, mutta veikkaan, että tämä maailmantilanne jollain tavalla sit kuitenkin rajoittaa tulijamäärää tänne, koska mehän ollaan varsinkin pidemmältä katsottuna lähellä sodan etulinjaa. Niin se on yksi, ja tietysti COVID voi vaikuttaa jonkun verran myös edelleen. Että toivotaan nyt, että tätä toistetaan aina kuukaudesta toiseen, että toivotaan, että tilanne normalisoituisi, mutta onhan tämä nyt jo hyvinkin lähellä normaalia tällä hetkellä. Nopeasti ajateltuna ja käytettynä läpi, niin tässä kuussa alkaa jo muutamat kisat. Ensimmäinen varsinainen kisa on juniorikisa. Pelataan 20. päivä tätä kuuta Espoossa, eli Keitsi Cup on edelleen, mennään sillä nimellä myös tämä kausi Kiukkolan Keitsin mukaan. Ja ensimmäinen osakilpailu tosiaan tuossa vajaan 3 viikon päästä. Ja siitä lähtee 10 osakilpailua junioreiden ruohonjuuritason kilpailusarjaa vedetään läpi. Ja tietysti toivotaan, että uusia junioreita löytäisi mukaan. Mä jäin tuossa miettimään vähän, että kun uusi kausi alkaa ja pikkuhiljaa liutaan takaisin töihin, niin mitkä ne toiveet olisi tälle kaudelle, niin mä ehkä löysin semmoiset 3 päätoivetta tuohon. Että ensimmäinen olisi se, että ihmiset löytäisi takaisin kisoihin. Et selkeästi huomattiin tuon koronan jälkimainingeissa, että porukan oli vaikea löytää kisoihin takaisin, on syitä oli monennäköisiä. Mä luulen, että suurin syy siihen, että kisojen osallistujamäärä laski, oli se, että porukka on päässyt vaan niin huonoon kuntoon. Ja se kävi ilmi tuossa meidän kilpopelaajille suunnatussa kyselyssä myös, että siellä ei niin uskallettu tulla vielä kisoihin. Toivottavasti sitä on muuttunut ja pikkuhiljaa porukka on pääsemässä kuntoon ja sitten myös uudet pelaajat löytäisi kisoihin. Ja se, että ne tapahtumat olisi hyviä. Eli tavallaan niin seuroille pieni haaste, että yritetään tehdä niistä edelleen niin tapahtumallisempia ja jotain uutta juttua sinne mukaan. Tuunaa oma kisas, niin kuin sanotaan, ja sillä sitten saadaan siitä tapahtumasta, kisatapahtumasta hyvä sekä sitten pelaajille että toivottavasti myös sitten niinku katsojille, että sinne on kiva tulla ja se on sen kokemuksen arvoinen. Toinen liittyy ehkä tietysti tuonne seurapuolelle. Tämä on edelleen tietysti se sama, mistä ollaan tosi pitkään puhuttu, mutta meidän laskelmissa ja itse asiassa ei meidän vaan Kihun laskelmissa, niin meillä on noin 25 000 Skuosin harrastajaa tässä maassa. Meillä on 1300 vähän reilu seurojen jäseniä, niin siinä on aika iso semmoinen käppi siitä, että tämän Skuosin harrastaminen on seurassa kuitenkin vielä hauskempaa. Niin, että me saataisiin ne, varsinkin ne pelaajat, jotka harrastaa tällä hetkellä, mutta ei ole seuran jäseniä, niin siihen seuratoimintaan mukaan. Silloin meillä menee selkeästi paremmin ja sitten myös niin kun, tietysti niin kun seuran jäseniä, mutta etenkin sitten juniorin jäseniä. Ja saataisiin niitä mukaan,
Tämä liittyy tietysti valmennukseen ja siihen valmennuksen laatuun ja siihen aktiivisuuteen, mitä seuroissa pystytään tekemään siihen, puhutaan rekrytoinnista, jolleen niin kuin virallisin termein, niin saataisiin niitä lapsia tulemaan kokeilemaan lajia ja sitten niiden kokeilun perusteella ne tykkäisi siitä, että meillä olisi tarpeeksi laadukas se valmennus siellä, niin jotta se on se toinen toive. Ja sitten ehkä kolmas toive liittyy noihin tuleviin ensi kevään EM-kilpailuihin, että me onnistutaan siellä sekä kilpailullisesti että myös lajipromootio mielessä, että ne on kaksi ihan käsikädessä kulkevaa tavoitetta ja näissä meidän nyt olisi tarkoitus onnistua ja sen eteen tehdään töitä. Se ei oikeastaan edes toive, vaan se on kiinni siitä, että miten me tehdään tässä asioita sitä ennen. En epäile yhtään, etteikö onnistuttaisi. Siinä pitkälti tämän kuukauden V-log. Kausi polkastaa käyntiin, tai on polkastu jo. Ja tässä kuussa vielä vähän hiljaisempaa, mutta syyskuussa lähtee sitten käytännössä menemään semmoisella frekvenssillä, että joka viikonloppu on jotain squash-tapahtumaa tässä maassa. Ja mikään tää tästä. Syyskuun eka päivä tästä asiasta lisää. Ja ei mitään. Nähdään halleilla ja olkaa yhteydessä sitten, kun teille tulee kysymyksiä ja ihmeteltävää ja ehkä jopa uusia ajatuksia tähän suuntaan. Nähdään. Moikka!